Ai moi, mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut tankkaamassa lisäenergiaa. Lifeforce on pahamaineisen tuotantoyhtiö Canonin käsialaa. Canon tunnettiin törkyisistä halpistuotannoistaan, mutta Lifeforceista paistaa läpi iso budjetti. Paljon kuvauspaikkoja, taitavia näyttelijöitä ja komeita efektejä. Tuotantotiimikin on varsinainen all-star cast. Mukana ovat kauhuohjaaja Tobe Hooper, käsikirjoittaja Dan O'Bannon, säveltäjä Henry Mancini, kuvaaja Alan Hume ja tehostevelho John Dykstra. Heidän kootusta filmografiastaan löytyy suuria klassikoita Alienista Tähtien sotaan. Kun näihin jo valmiiksi monipuolisiin luoviin ainesosiin sekoitetaan vielä Canonin valtava budjetti ja vielä valtavampi mielikuvitus, syntyy cocktail, jonka juonta on vaikea purkittaa. Elokuva alkaa ryppyotsaisena avaruusseikkailuna, jatkuu erottisena thrillerinä ja eskaloituu Dawn of the Dead-tyyliseksi zombimässäilyksi. Astronautit bongaavat komeetan manavedessä matkaavan avaruusaluksen, jonka sisällä on 3 humanoidia. Ei kestä kauaa, kun olennot paljastuvat hengenvaarallisiksi. He selviävät hengissä imemällä ihmisiltä elinvoimaa, mikä kuivattaa uhrit korpuiksi ja samalla muuttaa heidät näiden alienien kaltaisiksi avaruusvampyyreiksi. Kun kolmikko pääsee vapaaksi ja riehumaan maan päällä, helvetti on irti. Ikimuistoisen elokuvasta tekee sen hätkähdyttävä pahis. Matilda Mayn esittämä Space Girl viihtyy suuren osan elokuvasta täysin alasti, eikä alastomuutta turhaan peitellä. Ja ymmärrettävästi monikaan näyttelijä ei olisi moiseen suostunut, mutta Matilda May esiintyy laskelmoidun kylmästi, minkä ansiosta elokuva ei tunnu halvalta sexploitaatiolta. Itse asiassa kaikki näyttelijät vetävät roolinsa täysin vakavissaan. Näin älytön premissi jostain ulkoavaruuden seksiprinsessasta olisi niin helposti lipsahtanut itsetietoisen komedian puolelle väärissä käsissä, mutta luojan kiitos, niin ei tapahdu. Erityiskehuta ansaitsee astronautti Carlsonia esittävä Steven Railsback, jonka pitää koko ajan täristä kylmässä hiessä ja selittää kyltymätöntä kiimaansa vastustamattoman Space Girlin perään. Tai ehkä eläytyminen on helppoa, hädin tuskin epämukavaa. Mutta vaikka elokuva vilisee tapahtumia kuivakkaan sävyyn analysoivia tiedemiehiä ja muita älykköjä, se ei automaattisesti tarkoita, että elokuva olisi erityisen älyllinen. Ja jälleen kerran, luojan kiitos. Carlson ja brittiagentti Kane lähtevät jahtaamaan Space Girlia. Paisottaa valtaansa aina uusia ruumiita, jotka erittävät niin vahvoja seksihormoneja, että Carlson äityy muhinoimaan jokaisen uhrin kanssa, mukaan lukien Patrick Stewartin, mikä on tavallaan ironista, sillä Carlsonin käyttäytyminen on lähempänä kapteeni Kirkia kuin Picardia. Koskaan ei arvaa, mitä seuraavaksi tapahtuu. Juuri kun katsoja pelkää, että Matilda May on tyystin kadonnut kuvioista, kaunotari ilmestyy verisenä kuvajaisena ja lirkuttelee Carlsonia luokseen. Sankarit suuntaavat loppuhuipennusta varten Lontooseen, joka on suistunut maailmanlopun tunnelmiin, kun väestö on muutettu hirviöiksi, jotka muistuttavat kylläkin enemmän tyypillisiä zombeja kuin klassisia vampyyrejä. Yksi tartunnan saaneista on tohtori Fallada, joka on kiinnostunut kuolemasta vähän muutenkin kuin vain tieteellisessä mielessä ja miettii koko ajan, mitä rajan takana tapahtuu. Siinä mielessä kuolema on täydellinen päätös hänen draaman kaarelleen. Kohtaus on myös sopivan kuumottava. Here I go. Lifeforce on mahtipontinen seikkailu, joka ottaa kaiken ilon irti isosta budjetista ja kummallisesta juonesta. Tämä on tosiaan seikkailu, joka näyttää ja kuulostaa upealta. Paikoin tuntuu, että juoni on turhankin monimutkainen, että elokuvasta olisi poistettu tärkeitä juonenkäänteitä selittäviä kohtauksia. Kestää myös aika pitkään hiffata, että kuka oikeastaan on tämän elokuvan päähenkilö. Siitä huolimatta Lifeforce on kaikessa älyttömyydessään superviihdyttävä. Pieni vilaus sen traileristakin jo todistaa, että tämä elokuva on 5/5 must see. Siitä on vaikea valita suosikkikohtausta, mutta jos nyt 2 kohokohtaa pitäisi mainita, niin ehdottomasti Matilda Mayn. Ai moi, mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut lankaamassa.